silloin 2009 vuonna, kun sulle tuli ensimmäinen Caddy. Ehkä silloin osattu ajatella, että ollaan nyt 2016 tammikuussa tässä tilanteessa ja tulee jo numero 5 ja 6 Caddyt. Ja nämä Caddyt, mitkä sulla on ollut tässä matkan varrella, niin kaikki niin kuin poikkeaa siitä, mitä on se ihan se normaali Caddy, että nämä on hyvin varusteltuja ja lähdetty niin kuin sun asiakkaita lähestyy tämmöisellä tavalla, että tarjotaan heille vähän enämpi kuin se pelkkä kuljetus. Ja sillain on ollut meillekin erittäin hyviä mainoksia teidän autot, että ne on poikinut sitten lisääkin meillekin asiakkaille. Eli huomaa, että tässä on tämä yhteinen intressi. Ja hienoa, että nyt saadaan sitten juhlistaa tätä 500 Caddyä juuri teidän autolla. Että se on juuri oikein ja ansaittu auto. Tai autot tässä tapauksessa, mutta toinen vaan on 500. Että haluan kiittää meidän yrityksen puolesta tästä yhteistyöstä ja toivotaan sille jatkoa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.